Vaihtoehtona t-testille voidaan suorittaa yksisuuntainen varianssianalyysi eli ANOVA, Analysis of Variance. Toisin kuin t-testiä, ANOVaa voi käyttää silloinkin, kun halutaan tutkia useampaan kuin kahteen ryhmään jaetun riippumattoman muuttujan vaikutusta riippuviin muuttujiin. Tässä harjoituksessa tutkitaan viriketaustan sekä kielellisen ja matemaattisen kyvykkyyden välisiä riippuvuuksia. Viriketausta on tässä aineistossa jaettu 3 ryhmään: huonoon, keskinkertaiseen ja hyvään viriketaustaan. ANOVAn suorittamiseksi valitaan Analyze, Compare Means ja One Way ANOVA. Siirretään ryhmittelevä muuttuja viriketausta Factor-kenttään ja riippuvat muuttujat kielellinen kyvykkyys ja matemaattinen kyvykkyys Dependent List-kenttään. Kuten t-testissä, ANOVassakin riippuvien muuttujien jakaumien ja hajontojen eli varianssin on oltava samanlaisia eli homogeenisia. Tämän tutkimiseksi tehdään jälleen varianssien homogeenisuustesti eli Levenen testi osana ANOVaa. Options-valikosta klikataan Homogeneity of Variance Test. Klikataan Continue ja ajetaan analyysi. Levenen testi tulkitaan ANOVassa samalla tavalla kuin t-testissä. P-arvon, joka siis luetaan kohdasta sig, tulee olla suurempi kuin 0,05, jotta varianssien voidaan katsoa olevan saman suuruisia. Tässä esimerkissä tämä toteutuu. Seuraavaksi tulkitaan ANOVA-taulukko. Viriketaustaryhmän ja kielellisen kyvykkyyden välillä on riippuvuus. F-arvo 18,548 on tilastollisesti erittäin merkitsevä. P on pienempi kuin 0,01. Viriketaustaryhmillä on eroja myös matemaattisessa kyvykkyydessä. F-arvo on 4,470 ja P tilastollisesti merkitsevä 0,021. Jälkitesteillä eli post-hoc-testeillä voidaan tutkia tarkemmin, miten ryhmittelevän riippumattoman muuttujan, eli tässä viriketaustan, eri ryhmät eroavat siinä, miten ne vaikuttavat riippuviin muuttujiin, tässä kielelliseen ja matemaattiseen kyvykkyyteen. Valitaan jälleen Analyze, Compare Means ja One Way ANOVA. Post-hoc-valikosta valitaan jälkitesti Equal Variances Assumed kohdasta, koska Levenen testissä todettiin varianssit homogeenisiksi. Testivaihtoehtoja on useita. Bonferroni sopii hyvin silloin, kun ryhmiä ei ole useita. Tässä analyysissä niitä on 3, joten valitaan Bonferroni. Klikataan Continue ja ajetaan analyysi. Multiple Comparisons-taulukosta on mahdollista vertailla viriketaustan eri ryhmien vaikutusta riippuviin muuttujiin. Tarkastellaan huonon, keskinkertaisen ja hyvän viriketaustan keskinäisiä eroja viriketaustan vaikutuksessa kielelliseen kyvykkyyteen. Huonon ja keskinkertaisen viriketaustan keskiarvojen ero on tilastollisesti erittäin merkitsevä. Pienempi kuin 0,001. Samoin huonon ja hyvän viriketaustan keskiarvojen ero. Keskinkertaisen ja hyvän
viriketaustan ero sen sijaan ei ole tilastollisesti merkitsevä. Piste 702. Vaikutus kielelliseen kyvykkyyteen liittyisi siis erityisesti eroihin huonon viriketaustan ja keskinkertaisen ja hyvän viriketaustan välillä. Katsotaan samalla tavoin 3 eri viriketaustaryhmän vaikutuksen eroja matemaattiseen kyvykkyyteen. Tässä huonon ja keskinkertaisen viriketaustan vaikutusten keskiarvojen ero ei ole tilastollisesti merkitsevä. Piste 481. Huonon ja hyvän viriketaustan keskiarvojen ero sen sijaan on tilastollisesti merkitsevä. Piste 018. Tilastollisesti merkitsevä ei ole myöskään keskinkertaisen ja hyvän viriketaustan keskiarvojen ero. Piste 232. Viriketaustaryhmän vaikutus matemaattiseen kyvykkyyteen liittyy tämän tuloksen mukaan nimenomaan huonon ja hyvän viriketaustan eroihin.